Joulun alusviikolla oli lapsilla jo hyvin ikävä joulua. He laskivat jokaisen päivän, kuinka mones aaton aatto milloinkin oli. Välistä he olivat rintisillä ja lausuivat. Tule meille Tuomas kulta, tuopa joulu tullessasi. Tule aatto, joudu joulu, sekä tahvana tavota. Meillä on leivät leivottuina sekä piiraat paistettuina. Olut oottaa puolikossa, viina leroo lekkerissä. Onpa kystä aitassamme, paljon pantua eloa. Sirkan siivet, torakan koivet, permusan peräpakurat.